Jatketaan Venäjän hyökkäyssodan tilanteesta Ukrainassa myös täällä studiossa. Tervetuloa puolustusvoimien entinen tiedustelupäällikkö, kenraalimajuri EVP Pekka Toveri. Hyvää huomenta. Huomenta. Niin, tuo Makiivkan tapaus on herättänyt paljon kysymyksiä. Siellä kymmeniä, ehkä satoja venäläisiä sotilaita kuoli majapaikassaan koulurakennuksessa, joka romahti tässä iskussa täysin. Ja on myös väitetty, että rakennuksessa tai sen lähellä olisi ollut ammusvarasto, joka olisi sitten räjähtänyt. Mitä sanot tästä iskusta ja sen merkityksestä? No se osoittaa, että venäläiset täydellistä taitamattomuutta. Eli ollaan selkeästi sen ukrainalaisten tehokkaampi asejärjestelmä niin kuin HIMARSien ja kauskantoisen tykistön kantaman sisällä ja laitetaan sitten sotilaita näin tiukkaan ryhmitykseen yhteen rakennukseen ja ilmeisesti myös tosiaan ampumatarvikkeita sinne kellariin, niin ei siinä niin kuin sotilaista mitään järkeä ole. Se on käsittämättömän riskin ottamista, joka nyt sitten realisoituu. Miksi venäläiset sitten toimivat näin? Hyvä kysymys. Kyllä siellä vaan on yllättävän paljon ammattitaidottomuutta siellä organisaatiossa edelleen näyttää olevan ja piittaamattomuutta siitä omien alaisten turvallisuudesta. No voiko tällainen tapaus nyt, kun tuossa kuultiin, että ensimmäisiä sotilaita on nyt myös haudattu jo Venäjällä, niin kääntää mielialaa Venäjällä sodan vastaisemmaksi? No kyllähän nyt jokainen tämmöinen iso tappio, niin kyllähän sitä syö sitä, ei se julkisesti ja näyttävästi välttämättä, mutta siellä kansan syvissä riveissä, niin varmasti herättää vastustusta. Ja sitten siellä on näitä tämmöisiä sotilasaiheisia blokkareita paljon, puhutaan mil-blokkareista, jotka kirjoittaa sieltä sosiaalisessa mediassa näistä sodan tapahtumista, ja he ovat aika jyrkästi arvostelleet Venäjän puolustusministeriön toimintaa. No tämä tehtiin todennäköisesti amerikkalaisilla HIMARS-rakenteilla. Mitä se kertoo Ukrainan armeijan tämänhetkisestä kyvystä? No se kertoo, että heillä on hyvä kyky maalittaa, ja se on niin kuin tärkeintä tämmöisessä pitkän kantaman asejärjestelmässä, että pitkä kantama on hyödytön, jos sä niin kuin sinne näe sinne syvälle vihollisen selustaan, että mitä siellä on hyviä maaleja. Ja sitten mahdollisimman reaaliaikaisesti pystyy sitten iskeen, kun tulee hyviä kohteita. Ja Ukrainassa selkeästi on hyvä kyky maalittaa. Ne käyttää elektronista tiedustelua, signaalin tiedustelua. Ne käyttää todennäköisesti myös niin kuin huminttia, eli siellä alueella olevia ukrainalaisia, jotka haluaa tukea ukrainalaisen voimien toimintaa, jotka varmasti ovat antaneet myös tietoa siitä, että nyt siellä on iso rypäs venäläisiä sotilaita. No Venäjän puolustusministeriö väitti sitten eilen, että Venäjä olisi tehnyt sitten kostoiskun ukrainalaisia sotilaita majoittaneisiin rakennuksiin Kramatorskissa Itä-Ukrainassa, ja siinä olisi kuollut tosiaan yli 600 sotilasta. No sekä nyt sitten Ukraina että myös niin kuin Ylen kaupungissa ollut kirjeenvaihtaja Antti Kuronen kiistää nämä tiedot. Miten suhtaudut tällaiseen venäläiseen tietoon? No Venäjän puolustusministeriön uskottavuus on aika heikko, että omien laskelmien ja tietoisuutta mukaan niin he on Ukrainan asevoimat noin 2 kertaan tuhottu. Muun muassa nämä HIMARS-rakentien heittimet on 3 kertaan tuhottu. Ja tämä, että reagoidaan tällä tavalla, tulee takaisku, siihen reagoidaan sitten jollain näyttävällä tempulla ja väitetään, on aiheutettu vieläkin isommat tappiot. On ihan normaalia. He tekevät myös Kertsinsalmen iskun jälkeen vastaavanlaisia iskuja. Ja tässäkin tapauksessa nämä venäläiset mil-blokkarit on kiistänyt ja niin kuin todennut, että ei tämä pidä paikkaansa, tämä venäläisten niin puolustusministeriön väitteet asiassa. Ja että myös tuo Venäjän niin kuin media-ilmapiiri, ainakin sosiaalisessa mediassa, niin siinä näkyy jotenkin rakoja siinä, mitenkä tiedotetaan näistä asioista. Joo, siellä on just niin kuin sanottu, että jonkin verran on ihmisiä, jotka puhuu vapaasti ja uskaltaa vielä puhua vapaasti. Siellä esimerkiksi näitä niin sanottuja mil-blokkareita, niin kyllä niitä on kurjaan selkeästi tiukennettu ja niitä on pyritty ottamaan parempaan kontrolliin, mutta siellä on edelleen muutamia, jotka aika rohkeastikin sitten arvostelee tätä asevoimien johdon toimintaa. No miten kommentoisit niin kuin tätä sodan isoa kuvaa tällä hetkellä? Tässähän on niin kuin odoteltu semmoista suurempaa hyökkäystä, että kummalta puolelta se tulee, ja puhuttu myös paljon siitä, että alkaako Venäjällä uusi liikekannallepano. Millainen tilanne on tällä hetkellä? No kyllä se, niin kuin aika paljon oletettiinkin, niin tämä talvi aiheuttaa omat haasteensa, että kun maasto on pehmeitä, tieltä poistuminen on haastavaa, koska kalusto juttuu kiinni, jolloin se on hidastunut mahdollisuuksia tehdä isompia operaatioita. Että se on semmoista jalkaväkitaistelua, tykistötaistelua ja intensiteetti on jonkin verran laskenut. Ja nyt sitten odotetaan, siellä näyttää sää kylmenemään ja maa on jäätymässä ja on erässä lähteessä onnasteltu, että parin päivän sisään Ukrainassa saattaisi aloittaa omia vastahyökkäyksiä. Jo Venäjän kyky tehdä mitään suurempaa hyökkäysoperaatiota on hyvin rajallinen. Ja se todellisesti menee kevääseen asti ennen kuin he saa riittävästi kerättyä kalustoa ja henkilöstöä, materiaalia tämmöiseen isompaan hyökkäykseen. Ja siihen liittyen on ollut tosiaan paljon huhuja siitä, että tulisiko uusi liikekannallepano, mitä se liikekannallepano tuottaa. Se on sitten toinen juttu, että hän
tässä ensimmäisessä kierroksessa, joka alkoi syyskuussa, sai noin 300 000 reserviläistä riviin. Ja niistä ilmeisesti noin puolet on lähdetty sinne Ukrainaan, toinen puoli vielä koulutuksessa, mutta heillä on suuria vaikeuksia varustaa ja kouluttaa näitä joukkoja niin kuin tehokkaaksi hyökkäyskykyiseksi yhtymiksi. Ei tapahdu. Voi olla, että siellä aloitetaan uusi liikekannallepano, sitä väkeä tarvitaan, jos ei mitään muuten sotateollisuuden tarpeisiin ja edelleen täydentään tappioita, mutta ei se, niin kuin se heidän hyökkäyskykyä merkittävästi paranna. No jos nyt maa jäätyy sitten hyökkäämään, on taas helpompi lähteä sinne jäätyneessä maassa. Millä suunnalla Ukraina voisi hyökkäystä seuraavaksi yrittää? No siitä on ollut paljon puhetta. On toisaalta sanottu, että se Luhanskin suunta, missä he on ollut aktiivisia, ja molemmat puolet on tehnyt hyökkäyksiä ja vastahyökkäyksiä nyt toista kuukautta pitkälti. Toinen, mitä ilmeisesti Venäjästä on hyvin huolissa, on tämä etelän suunta, Zaporizhzhian suunta. Että jos siellä hyökkää suoraan etelään, niin Ukrainassa olisi kyky tai mahdollisuus katkaista tämä maayhteys Krimille. Nyt kun tämä Kertsinsalmen silta on korjattavana ja korjaukset kestää ensi kesään asti, niin se tekisi sitten Krimin huoltamisen ja pitämisen hyvin vaikeaksi. Ja tällä suunnalla niin venäläiset on lisännyt ponnistelujaan puolustuslinjojen rakentamiseksi, rakentaa ja linnoittaa sinne asemia, että näyttävät olevan huolissaan tästä suunnasta. No Ukraina on kertonut, että se tekisi jatkossa enemmän iskuja yhä syvemmälle myös Venäjän maaperälle. Mikä näiden iskujen tarkoitus on? Kyllähän siellä halutaan toisaalta vastata tähän venäläisten jo 10 kuukautta jatkuneeseen Ukrainan infrastruktuuri- ja siviilikohteiden pommittamiseen, mitä tapahtuu. Ja Ukraina on ollut menestystä tässä asiassa, että kun on hyökätty sinne Engelsin lentotukikohtaan, Moskovan lähistölle, on pakotettiin Venäjä siirtämään niitä strategisia pommikoneita, joita on käytetty Ukrainan vastaisiin iskuihin, niin pakotettiin siirtämään ne kauemmas tuonne kaukoitään suojaa, joka tietenkin sitten vaikeuttaa ne käyttöä jonkin verran. Samalla tavalla isketty Sevastopolin sotasatamaa ja sielläkin on aiheuttanut melkoista huolta Venäjällä, että pystyykö ne suojaamaan niitä ohjusaluksia, jotka tukeutuu sinne Sevastopoliin. Ja tällä yritetään niin kuin viedä aloitetta Venäjältä ja pakottaa Venäjän reagoimaan ja iskemään niihin kriittisiin kohtiin, mitä Venäjä käyttää hyökätäkseen Ukrainaa vastaan. No nyt tässä kuultiin hiljan, että Venäjän Kaspianmerellä olevan laivaston kerrotaan niin kuin uutena vuotena nyt ensimmäistä kertaa iskeneen sieltä ohjuksilla Ukrainaan. Mistä tässä on kyse? No toisaalta sillä osoittaa, että Venäjällä on kyky iskeä kaukaakin. Että toisaalta vaikka saadaan sitä Venäjän tukeutumista, miksi Krimillä haastettua, niin ei se tarkoita sitä, etteikö ne ohjusiskut edelleenkin olisi mahdollista. Venäjä on ennenkin iskenyt sieltä Kaspianmereltä Syyriassa oleviin kohteisiin niin kuin suurin piirtein samoille etäisyyksille. Ja siellä Kaspianmeren lippuella, niin siellä on jonkin verran ohjuskykyisiä aluksia, niin niitä nyt on käytetty hyväkseen tässä. No jos puhutaan vielä noista Ukrainan maaperälle tekemistä iskuista, niin onko Ukrainalla niihinkin iskuihin tällä hetkellä lännen tuki? No kyllä siihen niin ainakin Yhdysvaltojen johto on niin kuin antanut vihreätä valoa, hyväksynyt sen, että Ukraina iskee sinne Venäjän puolelle. Siinä oli ekaksi pelkoa, että jos Ukraina iskee Venäjän puolelle, niin se tulee eskalaatio. Mutta nyt sinne on tehty useampia iskuja Ukrainan toimesta ja eipä sitä kummempaa eskalaatiota on tullut, että ja niin kuin sanottu, kun tämä Venäjän häikäilemätön siviilikohteiden pommittaminen, mihin on nyt keskittynyt viimeiset 2-3 kuukautta pelkästään käytännössä siviilikohteita tuhotaan, niin se on varmasti myös niin kuin lieventänyt Pentagonissa ja Washingtonissa niitä kantoja, että kyllä nyt Ukrainallekin pitää antaa oikeus puolustautua. No Ukrainan tiedustelun mukaan Venäjä keskittyy nyt 3 alueeseen, Lymanin, Bahmutin ja Avdiikan suunnalle siellä itäisessä Ukrainassa. Millaisia tavoitteita Venäjällä tuolla on? No yksi, se Bakhmutin suunnassa he on varmaan jo kohta puoli vuotta hyökännyt ja se on semmoista melkein ensimmäisen maailmansodan kaltaista asemasotataistelua, että hyökkäytetään jalkaväkeä, venäläiset varsinkin hyökkäyttää jalkaväkeä ilman raskasta tulitukea sinne ukrainaisten konekiväri tulee ja jälki on sitten aika rujoa, venäläiset on kärsinyt suuria tappioita ja siitä on osin teorioita, että Prigozhinin Wagner-joukot on siellä aika keskeisessä osassa, että hän yrittää saada sulkaa hattuun, että jos hän pystyisi ottamaan Bakhmutin, joka on kohtuullisen tärkeä liikenteen solmukohta, niin jos hän pystyisi ottamaan sen haltuun, niin vahvistaisi hänen asemiaan, että Venäjän asevoimat ei pysty tekemään mitään merkittävää, mutta hänen joukkonsa pystyy. Että sen takia siellä yritettäisiin päästä väkisinkin eteenpäin. On myös esitetty väitteitä, että siellä pyrittäisiin ottaa näitä alueen kaivoksia haltuun ja saada jotain taloudellista etua, mutta mä uskon, että kyllä se on enemmän tästä. Prigozhin yrittää nostaa omaa rooliaan siellä Venäjän sisäpiireissä sillä, että he saisivat jotain meristystä aika siellä.
Länsi on luvannut Ukrainalle panssarivaunuja. Ranskalta on tulossa panssaroituja ajoneuvoja. Yhdysvallat ja Saksa aikovat lähettää rynnäkköpanssarivaunuja. Ja Saksan varaliittokansleri sanoi eilen, että ei sulje pois myöskään mahdollisuutta toimittaa Ukrainalle Leopard-panssarivaunuja. Myös Suomessa on nostettu mahdollisuus esille näitä Leopard 2 taistelupanssarivaunujen toimittamisesta, jos niitä kerran muualtakin Euroopasta aiotaan Ukrainalle antaa. Niin tästä panssarien antamisesta Ukrainalle, niin aiemmin on niin kuin, sitä on vastustettu aika paljon lännessä. Millainen muutos tässä on nyt tapahtumassa? No kyllä tässä niin huomaa, että askel askeleelta pikkuhiljaa niin se sanotaan, että vastarinta antaa tehokkaampaa aseistusta Ukrainalle, niin murtuu. Että, ja Saksa on hyvä esimerkki siitä, että alussa haluttiin antaa etupäässä puolustuksellisia asejärjestelmiä, vaikka nyt kyllä nyt panssarivaunuakin voi käyttää puolustukseen ja Ukrainahan on puolustamassa omaa aluettaan. Niin, mutta kuitenkin pikkuhiljaa annetaan periksi, että nyt on päätetty antaa rynnäkköpanssarivaunuja ja puhutaan jo tosiaan suosiollisemmin näistä taistelupanssarivaunuista. Ja sama linjanmuutos on nähnyt Yhdysvaltojen toiminnassa, että yhä enemmän annetaan korkeateknologiasta länsimaista kalustoa, jolla pystyy myös iskemään takaisin. Minkälainen merkitys tuolle sodalle niin kuin panssarivaunulle ja sitten vielä jos saadaan taistelupanssarivaunuja, niin millainen merkitys Ukrainalle niillä on? No Ukrainahan korostaa... Voisi sanoa, että kolme suurta kokonaisuutta. Se tarvitsee ilmapuolustusta, se tarvitsee ilmatorjuntaa, että se pystyy suojaamaan siviiliväestöä näiltä Venäjän terrorihyökkäyksiltä. Toinen, sitä haluaisi pitkän kantamaan vaikuttamiskykyä, just tämmöistä HIMARS-tyyppistä, mutta pidemmälle kantamalla, jolloin se pystyisi vaikuttamaan sinne pidemmälle Venäjän selustaan, tekemään heidän elämänsä vaikeammaksi, niin kuin Venäjän asevoimien elämä. Ja kolmanneksi tämä hyökkäyskyky, koska ukrainalaiset ymmärtää sen, että Venäjä ei poistu noilta valtaamiltaan alueilta neuvottelemalla. Et ainoa keino saada heidät pois on ajaa heidät pois. Ja kun Venäjä nyt kuukausi kaupalla linnoittanut niitä alueita ja se on niin kuin nähty, että hyökkääminen avomaastossa linnoittautunutta vihollista vastaan konekiväri tulessa tykistötulen alla, niin se on aika ikävää hommaa niin kuin jalkaisin yrittää. Ja siihen tarvitaan panssarivoimaa ja sitä he nyt haluaisivat. Heillä on kyllä mittava määrä panssarikalustoa, mutta se on etupäässä tätä vanhempaa neuvostoperäistä kalustoa ja haluaisi nykyäänsä modernimpaa länsikalustoa, joka olisi niin kuin paremmin suojattua ja tehokkaampaa. Niin, että nyt Venäjän pois työntämiseksi nämä olisivat oleellisia. Kyllä, he on selkeästi sanonut, että 3-400 taistelupanssarivaunua, vähän toista 1000 rynnäkköpanssarivaunua ja muuta materiaalia tarvittaisiin, niin sitten olisi sellainen nyrkki, että voitaisiin ajaa venäläiset pois. Onko Suomen syytä antaa näitä Leopard 2? Mitä ajattelet siitä? No mä nyt rupesin sanomaan vanhojen kollegojen puolesta, että puolustusvoimien pitäisi antaa, puolustusvoimat tietää parhaiten sen tilanteen, että mitä voimat antaa, mutta sanotaan, että tähän projektiin pitäisi yhtenä Leopard käyttää, niin meidän kyllä pitäisi siihen osallistua. Onko sitten koulutusta, onko sitten rahallista tukea tai jotain muuta vai onko se jopa panssarivaunuja, niin se on sitten eri asia, mutta se, että pitäisi olla mukana painostamassa ja luomassa sellaista yleiseurooppalaista järjestelyä, koska sitä vaunukalustoa tarvitaan paljon. Joku 10 vaunua ei merkkaa mitään. Sinne tarvittaisiin 300-400 panssarivaunua, niin kuin Ukrainasta on sanonut. Ja siihen tarvittaisiin niin kuin kaikkeen Leopard-käyttäjän yhteinen ponnistus ja tämän eteen kannattaisi tehdä töitä. Onko niitä panssarivaunuja täällä Euroopassa kuitenkin niin tarpeeksi, että tällainen määrä voitais? No eurooppalaisilla Leopard-käyttäjillä on yli 2000 Leopard-taistelupanssarivaunua ja siitä parikymmentä prosenttia olisi jo 400. Ja toki moni maa ajattelee, ihan niin kuin Suomi varsinkin ajattelee, totta kai kun me ollaan tässä Venäjän naapurimaana ja meillä on iso alue puolustettavana, että ei nyt vähistään mielellään antaisi ja moni muu ajattelee samalla tavalla, mutta toisaalta tosiaan se on myös se, että Venäjän kyky niin kuin maavoimalla hyökätä ja uhata naapurimaitaan seurat 5-10 vuotta on hyvin rajallinen sen takia, että sen kärsimät tappiot Ukrainassa niin isoja, että kyllä tässä olisi niin kuin, jos jotain annat, niin on sulle sitten aikaa myös korvata se suorituskyky, minkä sä oot antanut pois niin tässä tulevina vuosina. No lyhyesti ihan loppuun. Vieläkö Venäjällä riittää noita ohjuksia, joilla se Ukraina on viime aikoina hyökännyt? Kyllä, siellä niitä jo riittää. Siis se on käyttänyt valtaosan niistä uusimmista nykyaikaisemmista ohjuksista, niin kuin Iskander ballistisesta tykistöohjuksesta tai Kalibr risteilyohjuksesta. Valtaosan käytetty, mutta siinä Venäjä pystyy edelleen tuottamaan niitä, eli se pystyy kertaan sanktioita, eli se pystyy edelleen tuottamaan niitä, ei niin paljon kuin se käyttää, eli se varasto edelleen supistuu. Toisaalta se käyttää tätä vanhempaa ohjuskalustoa, joka on epätarkempaa, ja sitten se on saanut Iranista näitä vanhempia lennokeita. Ja näitä yhdistelemällä, niin kyllä mä uskon, että he pystyvät valitettavasti he pystyvät jatkamaan näitä iskujaan talven ylitte Ukrainan energiainfrastruktuuria vastaan. Kiitoksia Pekka Toveri. Kiitos.